Morjesta. Nyt se on sitten semmonen viikko tässä käsillä, että ei kyllä tullut mitään järkevää videomateriaalia, joten otetaan vähän sitten niitä kysymyksiä, mitä te olette mulle lähettänyt. Jos muuten mietitte, että mikä tuolla taustalla savua, niin sillä taitaa Oulun lentokentän palokunta tehdä jotakin harjoitusta, mutta ei anneta sen häiritä. Eli tosiaan meillähän oli viime viikolla Oulussa oppilasviikko, maanantaista sunnuntaihin joka päivä kouluttajia ja hyppitoimintaa oppilaille aamusta iltaan. Paitsi että lentokone meni huoltoon, oli siellä maanantai ja tiistain, sitten keskiviikkona ruvettiin takomaan, niin meillä loppui bensa lentokentältä. Ja sitten torstaina taas hypättiin aika hyvin ja sitten loppuviikosta ei ollutkaan oikein keliä. Eli mä suunnittelin, että mä hyppään paljonkin ja puottelen oppilaita ihan yhtenä kyrpänä, niin koko viime viikon saldo, 1 hyppy ja 1 oppilaspudotus. Videomateriaalia ei juurikaan tullut. Jos mä nyt laitan ne tähän perään vaikka niinku tällä tavalla. It's better to come in the sink than sink in the cum. Niin huomaatte, että kovin tapahtumarikas viikko meillä ei ollut. Mutta sen takia voidaankin ottaa sitten tämmöistä erikoissisältöä, eli vastataan teidän lähettämiin kysymyksiin. Ensimmäinen kysymys. Monessako eri paikassa oot hypännyt, oikeat droppikset ja muut kentät yhteenlaskettuna? No, yhteensä paikkoja, mihin on laskeutunut, niitä on varmaan joku ehkä noin 20. Suuri osa niistä on lentokenttiä, mutta sitten on kuuma-ilmapallossa tullut hypättyä jonnekin pellolle JNE. Ja eri lentokoneita taitaa olla tällä hetkellä vähän yli 10. Mutta tämäkin on semmoinen lista, että tästä voisi tehdä oikeastaan ihan kokonaisen videon myöhemmin. Sitten toinen kysymys. Mikä on lempparidroppis, missä on ikinä hypännyt? No tähän on aika yksinkertainen vastaus. Se on Alavuden ilmailukerho. Ja mistä syystä? No syy on se, että Alavudella on erittäin hyvä ja tehokas lentokone. Siellä on todella hyvät tilat, majoitustilaa varmaan ainakin 50 henkilölle. Ja vielä se, että siellä on todella hyvää ilmapiiri ja meininki. Ja aina kun minä menen sinne, niin mä tunnen oloni siellä todella tervetulleeksi. Hyppäjät, jotka tätä katsoo, jos ette ole Alavudella käynyt hyppäämässä, niin kannattaa käydä. Seuraava kysymys. Minkälaista on hypätä turbiinikoneesta verrattuna mäntämoottorikoneeseen? No se itse hyppääminen on ihan tismalleen samanlaista, eihän siinä mitään eroa ole. Se, missä tulee se ero, on se, että hitaalla mäntämoottorikoneella nousu 4 kilometriin voi kestää puoli tuntia, ja sitten taas Alavuden tuolla Soloi 206, niin on kuullut huhuja jopa 11 minuutin nousuajoista. Eli siellä kun istutaan niin kuin epäergonomisessa asennossa ja jalat puuttuu ja niin kuin ollaan niin kuin sillit purkissa, niin mitä vähemmän aikaa siellä ollaan, niin sen parempi se hyppäjän kannalta on. Isommat erothan tulee sitten kyllä kerholle, että se on kerholle aika iso asia, että heittääkö lentokone 5 hyppääjää tunnissa vai heittääkö se 18 hyppääjää tunnissa sinne 4 kilometriin. Mä koen kyllä olevani jollakin lailla etuoikeutettu, kun mä saan tämmöistä lajia harrastaa, eli se on mulle ihan sama tässä vaiheessa, että kauanko mä siellä koneessa istun. Jos joku kuulee mun valittavan siitä, että en jaksa lähteä korkealle pokalle, koska en jaksa istua lentokoneessa, niin saatte pistää napin ohtaa. Silloin mä oon oma asenteeni menettänyt. Seuraava kysymys. Mikä on jännittävin tai pelottavin kokemus, mitä oot kokenut lentokoneen kyytissä matkalla hyppylinjalle? No mun täytyy myöntää semmonen asia, että mua pelottaa siellä lentokoneen kyytissä oikeastaan aina. Että mä oon ehkä vähän liikaa opiskellut tai sitten liian vähän, että miten nuo lentokoneet toimii. Ja joskus musta tuntuu, että vaikka se lentokoneen painopiste on aivan vitullaan ja sitten mä pelkään, että pikku turbulenssi se lähtee lapasta se kone. Todellisuudessahan asia ei varmasti ole näin, mutta mä oon hyvin neuroottinen sen painopisteen takia, että mua pelottaa siellä aina. Yksittäisiä kokemuksia, että mitkä on pelottanut, niin no totta kai ensimmäinen hyppy, koska en ole ikinä ollut tommosen pienkoneen kyytissä. Toinen mikä tulee mieleen, niin Alavudella 2-3 vuotta sitten, kun oli semmonen puljahyppy, eli lentokoneet lensi muodostelmassa ja hypättiin siitä. Mun piti olla siinä semmonen liideri, että mä näytin merkkiä milloin lähetään.
ja piti suunnistaa vielä, että suurin piirtein päädytään siihen lentokentälle kaikki takaisin, niin siinä se mokaamisen pelko oli niin kova, että se on varmaan suurin jännitys, mitä mulla on ollut ikinä hyppykoneessa. Mutta tosiaan se mun eka hyppyko oli tuo Eko. Se on Saksasta tuotu Suomeen. Se kone oli täynnä saksankielistä tekstiä. Mä varmaan kuvittelin silloin, että Cessna on saksalainen lentokonevalmistaja, koska se oli niin täynnä saksankielistä tekstiä. Niin se on kyllä jäänyt mieleen, että mihin vehkeeseen mä oon nyt tullut. Oikeastaan voitaisiin käydä katsomassa sitä konetta tuossa vähän. Nyt ollaan tosiaan tässä lentokoneella. Eli tämähän on OH Eko, eli Ekko Kilo Oskari, tämä meidän vuokrakone. Ja tästä minä olen ensimmäisen hyppyni hypännyt. Tämä kieltämättä suoritusarvoiltaan on varmaan Suomen heikoimmasta päästä hyppykoneita, mutta tunnearvo on lujaa. Tunnearvo on todella lujaa tähän koneeseen. No niin, meillä oli muutama lentokoneaiheinen kysymyskin tosiaan. Huoltaako hyppykerhot itse omat lentokoneet vai ostetaanko palvelu muualta? No mä en muista tiedä hirveästi, mutta kyllä meillä nämä lentokoneet käy tuossa Ranualla huollossa. Ja uskoisin, että kaikki muutkin käyttää kyllä ihan niin kuin huoltofirmalla käyttää koneet huollossa. Että jonkun öljynvaihon voisi itse vissiinkin tehdä, mutta harvemmin kyllä on tehty täälläkään mun käsittääkseni. Tarviiko olla ansiolentäjän lupakirja CPL vai riittääkö yksityislentäjän lupakirja eli PPL, jos haluaa lentää hyppykoneetta? No PPL:hän riittää, eli hyppylentäminen on sillä tavalla erityislentotoimintaa kyllä, mutta se ei kuitenkaan vaadi sitä kaupallista lupakirjaa. Siinä vaiheessa, jos hyppykerho palakkaisi lentäjän tai jos perustettaisiin yritys ja ruvettaisiin puottelemaan hyppäjiä ja sille maksettaisiin sille lentäjälle palakkaa, niin siinä vaiheessa pitäisi sitten olla se ansiolentäjän lupakirja. Mutta tämmöisessä kerhotoiminnassa niin PPL riittää. Seuraava kysymys. Ei vittu! Joo, mä oon itse samaa tässä kanssa miettinyt, että ei vittu! Miten voi niin lentokentältä loppua bensa kesken? Eikö tuossa säiliöissä ole jotakin mittaria, että näkisi paljonko siellä on? Sillä niin kuin, en ymmärrä. Sitten tuli vähän visaisempi kysymys, eli miksi pienlentokoneita ei tehdä ympäristöystävälliseksi etanolilla? No mä taas en ole tässä asiassa mikään asiantuntija, mutta esimerkiksi tätä konettahan saa lentää autobensalla 98, jos siinä on etanolia alle 1%. Eli sehän on aika vaikeasti toteutettavissa, koska yleensä siinä on joku 3-4% sitä etanolia, maksimissaan 5. Niin se tulee käsittääkseni siitä, että jotkut osat ei välttämättä ole tehty kestämään näissä lentokoneissa sitä etanolia. Ja sitten siinä onkaan jotakin semmoisia ominaisuuksia, että voi tulla jonkunnäköistä höyrylukkoa tai jotakin tuonne polttoaineputkistoon ja kone saattaa vähän yskästä tai saattaa tulla ihan propellostoppo. Eli jos ruvettaisiin tekemään niin semmoista etanolilla kulkevaa lentokoneetta, en tiedä onko semmoisia tehty, mutta aika isoja muutoksia pitäisi tehdä tuohon polttoainejärjestelmään. Ja musta tuntuu, että se voisi olla ihan hyvä kehityssuunta, mutta jossakin päin maailmaa tehdään jo sähkölentokoneita ja vetyä polttavia polttokennoja, jotka sitten pyörittää sähkömoottoria, niin mä luulen, että se ympäristöystävällinen tulevaisuus on ehkä kuitenkin siellä päin enemmän. Sitten kysymykset jatkuu. Pitäisikö Oulussa sittenkin olla 2 laskuvarjokerhoa? Eli tässähän tosiaan tietämättömille semmoinen historia, että Oulussa oli pitkään yli 10 vuotta 2 laskuvarjokerhoa ja ne sitten yhdistettiin tuossa pari vuotta sitten ja mä olin yksi kantavista voimista silloin, kun ne yhdistettiin. Ja onko tää nyt niinku ruusulla tanssimista joka päivä? No rehellisesti sanottuna musta tuntuu, että mä en ole tähän mökkiin vieläkään tervetullut yhtään. Kaikki mun tekemiset ja sanomiset kyseenalaistetaan todella voimakkaasti täällä. Mutta siitäkin huolimatta, niin siihen vanhaan en haluaisi palata. 1 kerho on parempi ja tässä on mahdollisuudet vaikka mihin. Kuinka paljon Oulussa tulee hyppyjä NS-normi viikonloppuna? No tietenkin mikä on se normi viikonloppu? Että normi viikonloppuhan on nyt ollut semmonen, että on hypätty 3 pokaa, eli joku 14 tai 15 hyppyä esimerkiksi viime viikonloppuna. Mutta sitten taas 2 viikkoa sitten oli, tai 3 viikkoa sitten oli meillä toi kesäbuugi, 400 hyppyä keskiviikosta sunnuntaihin. Mutta jos olisi normi viikonloppu, että hypättäisiin perjantaina 10 pokaa, lauantaina 15, sunnuntaina 15, olisi molemmat lentokoneet käytettävissä ja kaikki menisi hyvin, niin siitä varmaan saa laskettua semmoinen joku vajaa 200 hyppyä. No sitten on varmaan jonkun hyppyoppilaan
lähettämä viesti, että miten kadonnut hyppypäiväkirja uusitaan ja millä tavalla B-lisenssin vaatimukset todetaan. No ne kaikkien lisenssien vaatimuksen todetaan sitä hyppypäiväkirjasta, eli se on semmoinen, mitä ei saisi hukata. Mutta jos se nyt on päässyt hukkaan, niin sitten vaan oman kerhon koulutuspäällikön juttu sille, että voisiko jostakin todentaa se hyppymäärä. Esimerkiksi meillähän on kaikki hypyt hamaseen historiaan asti tuolla tietokannassa, että voidaan katsoa paljonko on hypännyt. Varmaan voi olettaa, että jos on hyppypäiväkirja hukassa, niin pitää muutama hyppy mennä takapakkia, että me ei ihan täysin välttämättä tiedetä, missä suorituksessa oot menossa. Mitä muuttaisit suomalaisessa hyppykulttuurissa? Tämä on kyllä myös sen verran iso aihe, että mä tästä ihan mielellään teen myöhemmin vaikka kokonaisen videon, mutta jos näin pikaisesti pitäisi jotakin sanoa, niin toivoisin, että hyppääjät kävis enemmän toisissa kerhoissa vierailemassa ja laajentaisi vähän sitä omaa katsantakantaansa, että miten näitä hommia hoidellaan. Ihan suoraan voin sanoa, että esimerkiksi täällä Oulussa on aika pitkään ollut semmoinen meininki, että me ollaan maailman parhaita ja turha käydä muualla edes katsomassa, että miten siellä muualla nämä hommat hoidetaan. Niin siinä aika paljon silmät aukeaa, kun käy parissa muussa paikassa katsomassa. Mutta semmoinen, mitä suomalaisen hyppyporukan ja skeneen pitäisi tehdä, niin pitäisi hypätä enemmän. Suomessa hyppymäärät laskee vuosi vuodelta ja tosi moni ajattelee, että se on joku luonnonlaki, että näin se on. Mutta mä oon sitä mieltä, että jos me tehdään duunia lajina, niin me voidaan vaikka tuplata ne hyppymäärät. Se vaan vaatii sitä, että pitää keskittyä jonkun verran enemmän siihen lajin kehittämiseen ja jonkun verran vähemmän oman itsensä kehittämiseen. Mä oon valinnut sen tien, että mä koitan kehittää tätä lajia samalla kun kehitän itseänikin. En tiedä, onko hyvä esimerkki siinä, että onko mä aina niin onnellinen, kun mä vetelen naamalleen tuonne nurtsiin, mutta kyllä mä uskon, että mä oon kuitenkin saanut tässä jotakin semmoista aikaiseksi, että sitten kun mä illalla katon peiliin, niin sieltä katsoo takaisin semmoinen jätkä, joka on kuitenkin tyytyväinen itteensä. Mutta joo, siinä oli tämän viikon kysymykset ja pistäkää vaan lisää kysymyksiä tulemaan. Laittakaa ihan kommenttikenttään tohon tai sitten siellä on se lomake edelleen räppänä auki. Nyt voi tulla aika tiukka pari viikkoa, saa nähdä miten mä selviän tästä, että tulevana viikonloppuna meillä on semmoinen niin varsinainen tandem-rypäs tulossa ja mun pitää sitä tandemin varjoja pakata. Samalla pitää alkeiskurssia ja siitä sitten suoraan lähteä Uttiin viikoksi Anglevikille. Molemmista sekä tuosta meidän tandem-ryppäästä että sitten siitä Anglevikistä tekisi mieli tehdä video, mutta mä en tiedä missä vaiheessa mä eihin tehdä ne videot, kun mun pitäisi jatkuvasti olla joko tien päällä hyppäämässä tai joskus nukkuakin. Mutta enköhän mä jonkunnäköisen videon saa ensi viikoksikin aikaiseksi. Muista painaa peukku ylös, muista painaa subscribe-näppäintä. Ja meikäläinen kiittää, että olette lähetellyt näitä kysymyksiä. Laittakaa lisääkin vielä tulemaan. Ja ei muuta kuin nähdään seuraavissa seikkailuissa. Moro!